Mä oon Bruno Bayer, 18 vuotta, näyttelen tässä Eden elokuvassa Panua. Just nyt on oikein kevyt ja hyvä fiilis. Olen innoissani siitä, että kesä on alkanut ja ulkona on lämmintä. En käynyt, mä kävin Prometheus-leirin. Että silleen tää oli jossain määrin myös uusi kokemus tällaisesta niin kuin myös tämän rippikoulun näkökulman tavallaan osalta. Tämä varmaan se, että me tosi paljon niin kuin laulettiin ja soitettiin yhdessä niin kuin etenkin iltaisin ja öisin, kun olisi pitänyt mennä nukkumaan, niin sitten nuoret vandaalit ihmiset oli jossain pihaladossa soittamassa ja laulamassa. Se oli oikein hauska ja se oli sellainen ehkä yksi, mikä jäi mieleen. Semmoinen yhteisöllisyys, yhdessä tekemisen fiilis ja että vaikka välillä oli väsyttävää ja uuvuttavaa, niin aina oli se, että oli paljon ihmisiä ympärillä, jotka kyllä jaksoi piristää tämän kuvausjakson aikana. Voi vitsi, no mä unelmoin siitä, että mä voin tulevaisuudessa tehdä sellaista työtä, jota mä itse koen merkitykselliseksi ja jossa mä viihdyn. Ja että mä pääsen tekemään sellaisia asioita, joista mä myös itse nautin. Se koen tärkeäksi. Varmaan se on aika sellainen yleismaailmallinen toive, mutta ehkä se on niin kuin se, että on päässyt vaikka tekemään tällaisia leffa- ja sarjatuotantoja, niin jotenkin se on upeeta, että pääsee olemaan osaksi. Tai että se työnteko voi olla semmoista, joka on tietysti tosi ainutlaatuista ja niin kuin hienoa kokemuksena. Ehkä mun kitara tai joku. Mä nyt vastaan näin, koska kitara tai pieno. Jompaa kumpaa ilman en pysty elämään tai viikon tai kahden kohdalla alkaa tulla vierotusoireita. Varmaan joku vitsi tuore mallo, jonka voi ottaa johonkin piknikille mukaan ja sitten napostella sitä nurmikolla auringonpaisteessa. Mango on tosi hyvää.